lentokenttä täältä Länsisatamasta. Nyt on aamu valjennut, kello on 7:30, 9:00 lähtee Eckerö Line. Ja sillä jatketaan matkaa tuonne Tallinnan kautta Tujaanoista enää tarkoitus Latvia mennä. Katsotaanpa miten matka etenee. Aika kova tuulinen päivä on, mutta onpa tuo iso paatti ainakin. Ei ole tullut Eckerö Linella mentyä varmasti 15 vuoteen, 20 voi olla. Tallinki on ollut, ja nytkin jos tuo retkeilyauton kanssa ollut Tallinki 3 euroa halvempi ylitys kuin Eckerö Linella. Mutta kun kaveriporukalla on vaunu, niin siinä oli niin huima hintaero, niin mennään nyt sitten tällä, kun tää oli heille paljon halvempi. Tallinnassa yhtä harma keli, puolipilvinen näyttää olevan. Ja aika kylmä, että joku varmaan, olisiko 15 astetta. Takit on ihmisillä ainakin päällä. Että pipot ja takit, melkein hanskatkin saisi olla, jos pitäisi lenkkeillä. Että. Mutta kyllä se siitä sitten. Kelitkin paranee, toivottavasti. Tallinkilla tulee tuolta D-terminaalista, niin siinä ei ole tämmöistä sumppukohtaa. Tämä tulee vähän tästä vanhan sataman puolelta, niin tässä on vähän aina tätä ruuhkan poikasta, kun rekkaat lähtee samasta paikasta. No niin, nyt on Tallinnan laivasta selvitty ja tietenkinhän se rupeaa satelemaan tässä pikkuhiljaa. Pärnua kohti mennään ja tarkoitus olisi mennä rajaa yli tuosta Iklan kautta tuonne Latvian puolelle ja sinne Tujaan yöksi tänään. Tujassakin näkyy tietenkin, että illalla sataa vettä koko yö. Tämmöistä vaihtelevaa keliä. Ehkä se jossain vaiheessa aurinkoituu. Parikymmentä on lämmintä ollut tässä Tallinnassa. Ja nyt on 15. Tässä Pärnun välillä. 236 on Tallinnasta tuohon Tujaan Juratseeni kämpingille Latviaan. Vähän tehtiin ostoksia tuolla Tallinnan ostoskeskuksessa. Tietenkin Mika osti semmoista kuin limonaadia. Se on hänen lemppari. Suosikki monelle. Joo, se on oikein semmoinen limonaadimakuinen. Vuodesta 1936. Ja mulle jäi sieltä sitten käteen tuommoinen kesämekko, oli aika erikoinen. No, sitä nyt ei pysty näyttää tällä hetkellä, mutta varmaan voi olla joskus päällä jossain videolla. Oli aika hieno, erikoinen. Kaverit on mennyt jo, että ne on jo Latvian puolelle justiin tullut, eli olivat menneet vissiin supermarketista ostaa Pepsiä sieltä. Se on vähän halvempaa. Pepsi Maxia. Saa nähdä miten käy. Savumakkaraa ostettiin ja savujuustoa, semmoista juustopalmikkoa kaupasta. Ja mitä sä ostit muuta? Sä ostit jotain piirakkaa vai mitä se oli? Niin, rakkapiirakka, se on jo syöty. Ja ristikkolehtiä. Voin tehdä tässä ajoaikana. Mukavaa puuhaa. Näillä jatketaan. Kuvataan vaikka sitten, kun mennään rajaa yli, niin näette, että miten maisemat muuttuu, kun mennään Virosta Latvian puolelle. Ei ne juuri muutu. Kyllä ne vähän voi muuttua. Ei. Paljonko se diisseli oli? 1 ja... 5,6 oli tuo, mitä viimeksi mä katsoin. Joo. Että siitä se hinta laskee. Ei, sitä odotellessa vielä ei tankata. Hyvää tietoa ajella täällä Viron puolella, että ei ole sitä laastaripaikkaa tarvinnut laittaa näihin teihin. Varmaan sen verran parempi tämä maastopohja, että ei roudi niin pahasti kuin meillä. Täällä on kuitenkin verrattain leudot talvet. No niin, tervehdys taas. Nyt on päästy tänne kohteeseen määränpäähän, eli Latvian Tujaa, mitenköhän se nyt mahdetaan lausua Juratseni kämpingille. Ja tähän oli
varmaan Pärnusta 60, olisiko. Mikäli on väärin. Ei, kun rajalle oli 60 ja olisiko sitten ollut tähän joku, jokunen 10 siitä Viron rajalta. Hyttysiä tuossakin. Otettiin tästä ylätasanteelta paikka tästä puiden varjosta. Ei tällä nyt hirveästi varjosta, mutta on kyllä ihan teepäitä kelitkö. Ei hirveästi tuule. Tuossa on suurperheelliset kaverit tuolla vaunulla tuossa vieressä. Ja muuten oli edullinen kahdelta hengeltä auto ja sähköpaikka, niin 25 euroa vuorokausi. Ja kaikki muu kuuluu hientaa, mutta suihkussa lämmin vesi on 50 senttiä minuuttia. Katsotaan sitä sitten. Mutta muuten huoltorakennukset on siistin näköiset tässä. En tiedä minkä lämpöistä on merivesi. Tässä on jonkun verran autoja tässä ylätasanteella. Ja näyttää ylhäältä tuonne merelle tämmöiseltä. Tässä on muutamia autoja näillä rantapaikoilla, jotka on laatotettu. Ja ehkä se siitä pikkuhiljaa kirkastuu tuolla rantaravintola sitten. Ja telttailualueita ja muita on täällä ylempänä sitten. Jätehuoltokin on näköjään tässä vieressä. Mutta me ollaan tosiaan tuossa puiden katveessa. Vaikuttaa ihan mukavalta. Meillä oli kotona 13 astetta lämmintä ja oli satanut rakeita ja vettä. Että kyllä tää nyt ainakin sen voittaa, kun teepaidassa saa täällä kävellä kuitenkin. Näihin kuviin. Oikein kivasti alkaa kirkastua ja merikin on kohtuu tyyni. Että voi olla, että termaselliä pitää kaivaa. Mutta sanoisin, että suuri osa autoista täällä on Suomen rekisterissä. Taitaa olla suomalaisille suosittu paikka. Tuolla on meidän matkaseurue. Koirat. Ja tuttavat. Mikä on tässä tujassa niin kuin parasta? En mä tiedä. Aurinko. Täällä on kyllä satanut melkein koko ajan. No, mutta nyt paistaa. Varmaan rakentanut tää porukka. Se riittäis tuolla pelttaalueella tuolla. Ja tekis tänne aukupaikkoja. Onko se sitten, että ne on aina niin täynnä, ettei voi... Jolla on valkoinen oma kotitalo. Meidän toisella on tommonen, jolla... Mä olisin myynyt ja että mun sun rakentaa laittu kaikki talokkoja, jotka mitään ei saa tehdä. Onks sä käynyt ylös salisalitiloa ja kuvaamassa vielä? On kyllä mahtavat. Mun pitää pissille, mutta mä voin. Tässä on sosiaalitilat. On kyllä varsin näyttävät tämmöstä perinteisestä kivestä tehty. Kuulemma sisältäkin siistit, käydäänpä katsomassa. Täällähän soi musiikki täällä sosiaalitiloissa. Sehän pitäisi selvittää. Tujan markkinat on kesäkuun lopussa ja tässä on tämmönen joku majoitustarjoaja. Mahdottoman iso aitaus ja täällä on aurinkopaneeleja ja on jotain huoltorakennusta tuossa ja beach volley -kenttää ja muuta. Mä en tiedä sitten onko tässä joku, ja lampikin on tuossa näköjään, että onko tässä sitten joku telttajuttualue vai mikä on, mutta täytyy netistä googlettaa, mikä on tässä pikkusen tältä kämppäriltä Tujan keskustaan päin.
Siinä voisi sanoa, että talo on maastoutunut tai naamioitunut aika tehokkaasti. Niin se vaan alkaa tujassa ilta hämärtyy ja meri on tyyntynyt sieltä mereltä vähän utuista. Jyrinää kuuluu, mutta eipä tuo taitaa kiertää pilvet tästä. Hyvä niin. Tujaa kämpingiltä. Paikka oli tosi kaunista. Kauniilla paikalla merenrannalla voi suositella lämpimästi alhaalla. Siellä reunassa oli ne hiekkapaikat ja sitten ylempänä oli Nurmella, joka on tosi semmoinen hiekkapohjainen, mutta siinä kuitenkin vähän sitä nurmikkoa. Että kauniilla kelillä tosi hyvä ja iso tuonne telttailualueet varsinkin. Huoltorakennukset oli tosi hyvät. Suihku maksoi erikseen kyllä 50 senttiä minuutti lämmin vesi. Kylmää vettä saa ilmaiseksi, tai kuuluu hintaan, mutta lämmin vesi oli 50 senttiä minuutti. Kävin aamulla suihkussa. Voin sanoa, että se minuutti oli vähän tiukka. Että vaikka aloitti kylmällä veellä ja sitten käytti sen lämpimän veen, niin joutui vielä kylmällä veellä viimeiset huuhtasut tehdä. Että ehkä kannattaa se pari minuuttia varata sitten siihen. Ja tää oli jännä, tässä näkyy tuo suihku. Kolikkoautomaatti, niin siinä piti olla alhaalla tuo valokatkaisija, niin kuin huoneen valokatkaisija päällä ennen kuin tuohon automaattiin syttyi numeroita, eli että se voi sitten laittaa rahaa ja maksaa. Mutta kaikkia hyvää, 25 euroa yö, asuntoauto, kaksi henkilöä, sähkö, kaikki kuuluu. Että olisi se nyt voinut vaikka se euro enemmän maksaa, että se suihkukin olisi kuulunut siihen lämpimänä, mutta no. Tämä oli vähän tämmöinen saksalaistyyppinen, että ne haluaa käyttää. Kaikki maksaa erikseen, mitä ne käyttää. Ihan hyvä systeemi, pärjättiin hyvin tämän kanssa. Voi suositella, että tuo ei ole mikään kynnyskysymys. Harmaan veden tyhjennys oli ja Kemsan tyhjennys ihan asiallisesti siinä portilla. Käyttövesi oli tämmöistä tyypillistä Baltian vettä, eli kun se on kaivovesi, porakaivo, niin en tankannut raikasta vettä, kun se porakaivovesi on vähän semmoinen kalkkisen tuoksunen, niin meillä on niin paljon vettä vielä, että ei nyt ollut sitten tarvetta tällä hetkellä ainakaan tankata sitä.